Oikein paljon tervetuloa seuraamaan uutta video Leissenia. Tällä videolla me vähän askarrellaan ja paskarrellaan. Se, mitä se tarkoittaa, niin lähdetään ottaa selvää. Katsotaan, jos me saatais joku fiksu juttu tuohon auton takalasiin väkerrettyä. Joku pikku joutoukko teksti ja lähdetään ottaa selvää, mitä mä oon oikein kehitellyt. Mä eilen katoin vähän valmiiksi jo tässä, mutta tästä löytyy ensinnäkin tämmönen pahvi, mikä voisi olla aika hyvän kokonen ja tää on nimittäin, mikäs tää oli? Kylmävalssattu peltilevy. Joo, tässä on 0,7 millistä peltiä ollut tässä ja tää on nimittäin aika sopivan kokoinen, jos haluaa askarrella tekstin tohon, vaikka joutoukko ja näin. Niin avataan vähän verhoa tästä, jos tulisi vähän valoa kansalle, joka pimeydessä vaeltaa. Noin. Mutta tosiaan, niin tässä olisi se hieno mainostaulu ja katsotaanhan oikein mitä mulla täälläkin olisi. Niin. Täällä on nimittäin ihan itse tulostin eilen. Ja voi perse. En tiedä onko ainoa, mutta jotenkin aina kun tulostaa, se on niin vastenmielistä hommaa se tulostaminen, koska ne ei ikinä toimi ne tulostimet. Ei ihan sama minkälainen tulostin on, niin se ei ikinä toimi. Mulla meni puolitoista tuntia melkein tulostaa nämä laput. Mutta tosiaan, mitä meillä tässä on, niin katsotaan. Mä ajattelin tehdä tämmösen. Toi on ihan typerä idea. Mä en oikein tiedä. Se on niinku silleen, että aina kun reissaa johonkin, tiedätkö, pois kotikylältä ja muuta, niin toihan vaan niinku ilmasta mainostusta. Tuossa tosiaan on tulossa kumminkin 1100 kilometriä ajamista, niin kyllähän siinä aika moni silmäpari näkisi tämänkin teksti. Mutta se, miten mä tän nyt ajattelin tehdä, niin mä en oikein tiedä vielä. Aluksi mä meinasin, että mä niinku maalaisin tän pahvin valkoiseksi ja leikkaisin nää irti tosta, nää kirjaimet ja liimaisin ne kirjaimet siihen valkoiseen taustaan. Mut nyt kun mä aloin sommittelemaan näitä tähän näin, niin mä luulen, että helpommalla kyllä pääsis, kun tekis vaan tälleen. Toki katsois sen tarkasti, mut niinku tälleen vaan. Ja sitten tonne alle, missä näkyy pahvia, niin laittais vaan blankkoa paperia siihen ja sille, että tästä tulisi niinku valkoinen tausta ja nämä oot on kyllä vähän isompia kuin nuo muut. Huomaa selvästi. No. En tiedä. Eiks me tehdä silleen vaan? Liimaillaan vaan näitä papereita tähän ja ei tässä nyt jaksa alkaa maalailemaan mitään. Siinä kumminkin kestää sit maalilla kuivua ja muuta ja mä tarviin sen kumminkin tässä nyt nopealla aikataululla. Niin tehdään vaan silleen, että liimaillaan noita ja mä eilen vähän sommittelin pahvia tohon auton takalasiin, mitä se siihen istuisi, mutta mä vähän luulen, että tätäkin pitää pikkusen reunalta leikata, mutta se menisi niinku jotenkuten niinku, en tiedä näkyykö kunnolla. Näkyyhän se. Onks tää ihan dorkaa? En mä tiedä. No, yrittämistä ei laiteta. Tehdään semmonen. Oi vitsi. Katsotaanhan miten hyvin se tonne sisäpuolelle istuu. Istuu tää pahvi. Ei vitsi, tämähän on ihan viimeisen päälle hyvä.
Miten sattukin, että löytyi noin sopivan kokoinen pahvi? Ei tälle tarvitse tehdä mitään. Toisin se kyllä jää tonne takavalo. Jää nyt sen peittoon. Onko se laitonta, jos tuossa ei näe tuota takavaloa? Onko kaikessa autossa toi valo? Pitääkö se olla näkyvissä? Onhan tossa kumminkin valot tuolla. Mut sen näköinen siitä tulisi. Tai sen kokoinen. Ei vitsi. Ei vitsi. Onks tässä mitään järkeä? Kokeillaan miltä se näyttää. Ja... Joo, kyllä mä nyt luin tuolta interwebsistä, ettei sitä kyllä saa peittää. Eli meidän pitää nyt ottaa tosta tommonen palanen pois. Se nyt toki ei ihan sinällään niinku ihan hirveä kova homma ottaa pois, niin eiköhän sipasta. Siitä vaan laitetaan merkit. Noin ja sit tuolta. Noin, siitä leikataan semmonen palanen pois. Niin. Eiköhän me saada ne jotenkin kirjaimet sitten sopimaan siihen jollain tavalla. En tiedä. No, kyllä tää on vähän tämmönen. En tiedä, onks tää ihan pelle juttu. Pelleää tässä on ollut. Sitten mennään tänne meidän toimistoon. Niin ja hei, me voitais katsoa vähän vielä sitä meidän toista operationia, mitä mä olin suunnitellut. Niin sehän on semmonen operaatio, että kun mä mietin tossa, että mitä vois niinku antaa tiedätkö jengille sille, että kun tulee kysymään, että mikä tube-kanava tai muuta, sille että jäisi mahdollisimman hyvin mieleen, niin mitäs muutakaan kuin tulitikkuja. Kävin investoimassa tulitikkuja tuolta Minimanista ja olen tehnyt itse asiassa tossa jo vähän prototyyppiä, mutta Joutoukko tulitikkuja. Siellä näkyy somet takana ja niin tämmösiä tehdään. Koska niitä voi helposti vaan tossa antaa tiekkä jengille ja vähän käydä tuolla jossain ABC veikkauspöydässä tai R-kioski pitkävetopöydässä vähän tiputtelemassa niitä sinne ja vähän kuppila terassille jättää tulitikkuja, niin siitähän se alkaa niinku leviämään. Mulla on tässä nimittäin tulostettuna jo näitä arkkeja, niin tehdään tämmöset oman brändin tulitikkuja. Tästä kans vähän jootessaan, niin on näitäkin sitten, kun lähdetään viikonloppuna sinne reissuun, niin on niitäkin sitten autossa ja koodisanalla tulitikku. Saat tulitikkuja. Joo, aletaan nyt oikeesti, nyt aletaan tekemään. Joo, elikkä eka leikataan tästä pahveesta nyt tää palanen pois. Tästä on aikaa, kun on paskarrellut viimeksi. Noniin, eli katsotaanhan nyt. Etsitään taas nyt oikeat kirjaimet täältä ja tohon kohdalle vaikka. Noin.
Näin. Kyllä se vaan mahtuu. Tästä vaan otetaan täältä. Tossa menee se raja. Niin liimataan nää kiinni ja sit lopuksi vaan leikataan tosta. Ja tonne pitää nyt laittaa kans paperia vähän taustalle ja saman tonne ja tonne ja silleen, että siitä tulee niinku mahdollisimman valkoinen yhtenäinen vaan. No niin, siitä saadaan vähän blankkopaperia ja kerätäänhän nääkin nyt taas pois tästä. Ja otetaan kyllä ihan ensimmäisenä janottaa perkulle. Niin kuuma kesäpäivä kun on. Hyvä. Ai että. Hyvä. Vetähän tästä nyt paljon siihen menee? 1. Otetaan tosta nyt vähän suikaleita. Mitä siitä? Muutamat suikuleet. Toi varmaan riittää. Sitten kävi ihan tätä projektia varten hommaamassa liimapuikon. Ei muuta kuin aletaan liimailemaan. Sitten vaan se ensimmäinen pala on liimattu. Tämähän menee ihan kuin ois ennenkin harrastanut. Koulussa aina opetettiin, että ei tarvii liimata kuin reunoilta. Mutta kyllä me nyt vaan liimaillaan. Koulussa piti säästää liimaa. No niin. Sitten vetäis tosta palanen pois. Saadaan tohon silleen niinku vähän järkevämmän kokoinen. Noin. Se menee siihen. Vähän sinne päin. Tuo kulma vähän tuolta. Jäi haukuttelemaan. No niin. Näinpä. Mutta otetaanhan nyt siitä ensimmäinen mokoma ja sit siitä vaan kulmat liimataan. Näin. Sitten mä muistan niin, tää oli tää rasti. Rastihan piti aina heittää. Jotain monisteita kun piti liimailla ympävihkoon. Se oli rasti aina. No niin. Sitten laitetaan se suunnilleen tuohon meidän hienon merkin kohdalle. Ja tadaa! Vitsi, siellä on ensimmäinen kirja. No. Niin tää on vähän niinku semmoista, vois nyt sanoa, että ilmasta mainosta, että mitä nyt joku liimapuikko maksaa 2 euroa, niin onhan se niinku suht kohti ilmasta. Vitsi, et on kuuma. No vähän kyllä huomaa kyllä ihan silmälläkin, että on pikkusen eri kokoisia nämä kirjaimet, mutta ei sitä kukaan siellä tieliikenteessä niin paljon kattele. Ja siinähän kattelee. Tää on joutoukon tyyli. Tämä. Joo, onneksi me ei alettu mitään maalailemaan. Se olisi ollut kyllä ihan liian hifistelyä se semmonen. Jotain jäänyt koulustakin mieleen. Jos ei muuta, niin ainakin hyvä tapa liimata. Mites me laitetaan nämä alarivi tänne nyt? Noin. Ja sitten tää tulee vielä tänne. Se ei haittaa, se tulee täältä reunasta vähän yli, niin vedetään saksilla sitten poikki, mutta siitä on aika hyvä, joo.
Kyllä tätä liimaa vaan. Kyllä tätä kuluu tätä liimaa tässä. Se on hänessä. Sitten vähän limittäjä. Kyllä on ihme juttu, jos ei tää yhtään tuo kanavasivuille liikennettä. Ja hyvin sitä liikennettä on oikeasti siis jo ollutkin. Just kävin tänään. Joka päivähän mä oon sitä kytänyt, mutta just tuossa vähän aikaa sitten katoin, niin kaiken kaikkiaan 3300 katselukertaa, 183 tuntia katseluaika. Jotenkin uskomatonta, että mun lärvi pyörin ihmisten ruudulla niin paljon, mutta iso kiitos vaan, jos oot jaksanut kattoo. Mä en ainakaan jaksaisi. Jokaisen video itse editoinut tähän mennessä ja kyllä en suostu katsoa klippiäkään enää yhdestäkään. Kyllä on niin tulee kyllä täyteen niitä omia videoita, mutta hei, hyvä jos oot tykännyt. Paina tällekin videolle peukku, vaikka tässä vaiheessa jo, ja pistä se kanavatilaukseen ja heitä kommenttia. Ja täällä sitä vaan haskarellaan torstai-illan ratoksi tässä nyt taas. Ja vielä kuvataan tääkin sirkus tähän näin, mutta jatketaan nyt hommia. Kohta me päästään näkemään tää lopputulema. Ei vitsi. Noin. Omalla kylällä tätä ei kyllä kehtaa käyttää. Tai en mä tiedä toisaalta. Se vielä siihen. Voi ja heti paska. Pitäisköhän meidän tästä leikata tommonen suikale veks. Niin se menee tohon silloin just hyvin. Hirvitys tästä tuli. Vaikka siihen. Ja näin meillä olisi meidän hieno joutoukko mainoskyltti valmiina. Ei hemmetti. Vitsi, noi oot on kyllä paljon isompia. Ennemmin ne katsoi, että mikähän 3-vuotias tänne Askarilla sai Eskarin päiväkotiryhmätunnilla. Käännetään sitä nyt ympäri. Sitten leikataan nämä ylimääräiset hiiteet täältä nää. Oisa ne kyllä voin vittu kääntääkin tuohon. Enpä ajatellut. Noin. Otetaan oikein alas ja ihastellaan tätä hetkiä. No monestakaan asiasta on ollut ylpeä mun elämässä, mutta tää on niitä yksiä harvoja hetkiä, kun mä voin sanoa, että mä oon ylpeä tästä. No mistä mä oon ylpeä tästä? Siinä se on. Toi näyttää kyllä ihan siltä. Ihan siltä, kun joku 5-vuotias olisi askarrellut tuon päiväkodissa, mutta parempi, kun se olisi vähän niinku joutoukko-brändin väreissä, mutta mulle ei riitä värit tulostimessa nyt siihen. En mä tiedä. Käydään nyt kokeilemassa sitä tonne autoonkin. Sitten eka meidän pitää kyllä suorittaa pieni pesuoperaatio. Täällä meillä on nimittäin lasispray. Otetaan tää täältä. Sillä vähän pesastaa lasia. Ei mennyt kuin Strömsös. Tarviin kyllä paremman kankaan. Tää on vähän tämmönen väärä materiaalinen kangas. Vanhat jörgenit, niin näillähän se tulee.
Nyt on kyllä niin kirkas lasi, että ei ole tainnut vielä tänä kesänä näin kirkas ollakaan. Sitten ei muuta kuin totuuden hetki. Koitetaan laittaa meidän hieno mainostaulu kiinni. Elikkä sinne ja toi pääty tuolta ja mulla on kyllä tossa kaksipuolesta teippiä, niin saa vaikka tuo yläpää vielä teipattua kiinni, mutta otetaanhan tyypit. Ei Anteeksi. Oho. Enpä voi lähteä tommosella mihinkään. Ali. Oho. Ei. Mä joskus mietin, että vitsi, olisi kyllä siisti kyllä ehkä laittaa joku lasitummennus ja ehkä joku teippi siihen. Silloin kun mä mietin sitä ja en mä ajatellut, että mä nyt tämmösen tekisin. Onks toi nyt niin paha? Onhan toi nyt ihan hirveä. Mutta mietitään asiaa hyviä puolia. Se ainakin näkyy. Ei, se ainakin näkyy. Siinä paljon muuta hyvää puolta. Ja se on itse tehty, se on jumalauta. Se on jumalauta, se on ilmanen. Se on ihan just sen näköinen ja no mut hei. Siitä tuli nyt semmonen ja näillä mennään ja joo. Semmoset askartelut. Mut mä nyt en laita sitä vielä siihen kiinni, koska mä nyt en halua hupia sillä ajalla, mutta heitä joku kommentti. Onks tää ihan hirveen näköinen? Olisitko itse tehnyt paremman? Ja jos olisit tehnyt, niin millaisen? Mulla on vaan ihan oikeesti mun kuvaamataidon askartelu tuokio, niin se vaan kantoi tän verran. Se ei kantanut yhtään tän pidemmälle. Sitten kun tullaan reissusta ja todetaan, että puolet seuraajista lähti ja näin, niin sit tehdään video, kun sytytetään saunauuni tällä ja semmoista. Mut hei, mennään kattoo se toinen juttu vielä mitä oli tarkoitus tähän videolle vielä väkästellä. No joo, nyt kun olisi saatu toi auton takalasi tehtyä, niin sit voitais tehdä vähän näitä tikkuja. Tehdään yksi puntti tästä ja mä luulen, että enemmän kuin 10 tikkuaskia ei kyllä viikonloppuna mene jakoon, mutta en tiedä. Aletaan haaskartelee nyt näitäkin. Mutta tosiaan tää oli vähän tämmönen niinku heureka-idea oikeastaan iteltäkin, että niinku tuli ihan yhtäkkiä mieleen, että mietti, että millä tavoin sitä niinku sais vähän niinku ihmisille jaettua semmoista tietoa. Tää oli mun mielestä ihan hauska idea kyllä tää tulitikkujuttu, että samaten nää ja joka aski tulee tästä somet ja en mä tiedä, tää oli vaan tämmönen markkinointi-idea. Noin. Sitten otetaan nämä. Laitetaan nää tälleen hienosti päällekkäin ja
tasaisesti tosta noin. Noin. Nyt meillä on valmiita arkkeja tässä tämmösiä. Sitten otetaan tästä vielä nämä. Tehdään näillä sama juttu. Noin. Katsotaan saadaanko me asetettua itsemme tähän mukavasti tuolille. Noin. Sitten se laitetaan siihen ja noin. Otetaan tästä semmonen ja no. Siinä meillä on valmis rasia. Sitten tää kertaa 50. Tehdään nyt tää 1 puntti tästä vaikka. Sitten siitä takapuolelle sama juttu. Mut mun mielestä tää oli oikein niinku järkevä, semmonen oikein ehkä jopa niinku nerokas markkinointikikka. Sitten jos tuo kanava saa vielä kasvamaan tosta pikkusen ja muuta, niin en kyllä tiedä, tuleeko näillä tulitikuilla nyt ei yhtään kasvatettua yhtään mitään kanavaa, mutta siis tarkoitin nyt ylipäätänsä, että hyvinhän näitä seuraajia tai siis tilaajia ja muita on tullut jo tähän mennessä. Tosin niistä kyllä suuri osa on mun kavereita ja kiitos vain kaikille kavereille, jotka on jaksanut näitä katsoa. Ilman teitä, niin tää ei olisi mahdollista tälläkään mittapuulla. Että iso kiitos vaan kaikille videoita kattoneille. Ja nyt oltais tehty jo 6 tikkuaskia. Siitä laitetaan vielä taakse, meni oikein päinkin meni sinne. Ja mut hei, laittakaa kommentti alle, mitä olette mieltä? Onks tämmönen vörtti? Nähdä vaivaa ja tehdä tämmösiä ja jakaa ihmisille. Koska tämähän on niinku periaatteessa meikäläisen ensimmäinen niin sanotusti tämmönen brändituote. Siinä on näköjään pieni leikkausvirhe käynyt, mutta eikä oo. Noin. Sitten on vielä yksi tämmönen irtopala tässä. Laitetaan se nyt vielä siihen. Ja mä luulen, että kukaan teistäkään ei jaksa enää katsoa kyllä yhtään tätä hommaa. Niin otetaanhan tästä nyt, että tulehan nyt siitä. Viimeinen lappunen siitä kiinni ja ihan vielä. Noin. Liimat pintaa ja läts. Niin taas nyt siinä. Joutoukko tulitikkuja. Se on liimaus pettänyt. Huonosti liimattu. Meikäläinen jatkaa näitä ihan tässä niinku omalla ajalla ilman kameraa, koska siinä nyt on vielä 40 tulitikkua ja himassa on vielä tossa varmaan parikymmentä. Ja kyllä näitä nyt pitää tehdä silleen ihan hyvin varastoon, niin on sitten aina kulkee mukana. Niin. No mutta joo. Se oli semmonen joutoukon askartelunurkkaus ja ihakaahan vielä kun voitte. On Lari 5V piirtänyt sen ja
Oikeasti toi näyttää kyllä varmaan siltä, että se on piirretty, mutta mä koitin olla kumminkin niin professionaali, että mä tulostin noin ja en tiedä, onko se yhtään sen parempi, mutta hyi hemmetti, mikä pöriäinen se oli. Kattokaas, kun on muuten perunat kasvanut kivasti. Mees nyt mäkeä siitä. Paarma. Onko se paarma? Mutta joo, hei. Kiva kun katsoit video. Tää oli tämmönen askarella ja paskarella video ja tänään ei käynnistetty sirkkeleitä eikä moottorisahoja eikä mitään muutakaan. Tulostinta vaan rääkättiin ja voi vitsi mä sanoin, että meinas olla pikkusen hermopinnassa senkin kanssa, mutta ei mitään, tää oli tämmönen kiva askartelu video ja hei, jos tykkäsit videosta, niin paina peukku ja heitä joku kommentti vaikka tosta hienosta kyltistä ja sano arvosana 1/5. Mä sanoin itse 1/5. Ei, on se nyt 3/5. Se on kumminkin itse tehty. Mut hei. Mä taidan lopettaa tän video tähän ja me nähdään sit seuraavalla videolla ja toivottavasti se nyt on jotain muuta kuin tämmöstä paskartelua, tai siis todennäköisesti se on jotain muuta kuin tämmöstä, ei tätä kukaan jaksa katsoa. Mut hei, kiva kun oot kattonut videon ja paina peukku, heitä kommenttia ja pistä kanava tilaukseen ja mitä näitä nyt on. Meikäläinen lähtee nyt iltsukka hommia tekemään ja näin. Ei mitään, hei, palataanhan me seuraavalla videolla. Se on moro!